Minne Rutto Alina meni? Idiootti. Sano kokkeli, haluatko tilata kokkelipiimä? Tilataan hampurilaiset. Ei vaan kokkelipiimä. Kokkelipiimä, idiootti. Tilaat kokkelipiimä. No niin. Tilaa kokkelipiimä. Niin se ei tilaa. Tilaatko sä? En. Sinä Se on rakastat. ilmasta, se on ilmasta. Sinä rakastat Saraa. Sinä rakastat Tuomoa. En rakasta. Sä rakastat Roopea. En. Sinä rakastat. Sä rakastat jotain pyörätuolissa olevaa, joka on ihan kehitysvammainen. Haha. En mä edes tunne ketään sellaista. En edes tunnekaan, vaikka tuntisiko.